Tervetuloa kaikki Turun seudun kehitysvammaisten tuki ry:n 60-vuotisjuhlaan. Huomaamme, että väkeä on vähän vähemmän kuin ilmoittautuneita, johtuen varmaan tautitilanteesta. Mutta ihanaa, että te olette täällä ja pyrimme noudattamaan kaikkia mahdollisia koronaturvallisuusohjeita. On tosi kiva nähdä teitä, mutta muutama käytännön asia. Toivon, että kännykät ovat äänettömällä. Ja toivomme myöskin sitä, että kun täällä on puheita ja esityksiä, niin maltetaan kuunnella ja jutellaan taukojen aikana. Ohjelma menee niin, että nyt tämän meidän tervetulon ja maljankohotuksen jälkeen meillä esiintyy Tärsky-bändi. Ja nautitaan siitä. Elikkä nostetaan malja iloiselle, energiselle, innokkaalle, 60-vuotiaalle Turun seudun kehitysvammaisen tukijalle. Nyt mekin listetään. Ja. No niin, tervetuloa munkin puolestani. Mä olen todellakin Veijo Lehtonen. Ja Tuulia jo kertoi, kuin mukavaa se on, kun te olette kaikki paikalla. Arvoisat juhlapuhujat, vieraat tietystikin ihan omana lukunaan. Kiitos, kun olette tulleet. Ja tämän jälkeen, kun tämä malja on maisteltu loppuun, niin Tuulia jatkaa tätä puheenjohtajan ja puheen. Onko se nyt sitten juontamista vai juontamista, niin? Juontamista. Joku sanoi, että juontaminen on tukkien vetämistä metsästä tiereunaan. Tuulia kuuluttaa. Tervetuloa kaikki. Tervehdys. Tärsky-bändin puolesta. Mä olen Outi Lehtinen ja meillä on tässä Tärsky-bändi, joka on ollut kasassa jo 3 vuotta. Tosin ei ihan tässä samassa kokoonpanossa, missä nyt ehkä tänään ollaan. Pientä vaihtelua tässä on ollut jäsenten välillä, mutta ollaan jo aika pitkään soiteltu tällä porukalla. Ja Tärsky-bändi on siitä kiva bändi, että me ollaan tehty kaikki meidän biisit itse. Ollaan sävelletty ja ollaan sanotettu näitä yhdessä. Ja ensimmäinen kappale tänään on sen niminen kuin Menetetty ystävyys. Ja me ollaan tehty näitä lauluja sillä tavalla, että sellaiset asiat, jotka meitä kiinnostaa ja kuuluu meidän elämään, niin niistä ollaan haluttu niitä lauluja tehdä. Ja sitten meillä oli vähän tällaista kriisiä ehkä joidenkin ystävien kanssa, että onko ne oikeita ystäviä vai ei, ja siitä syntyi tämä ensimmäinen kappale. Epäluottamus vois viedä ystävyyden pois, sydämettömyys ei kuulu ystävyyteen. Joskus kuolema voi tulla eteemme myös, välinpitämätön ystävä ei olla vois. Jos me valehdellaan ja paha puhutaan, silloin luottamus menee, asiat sovitaan. Toisil ei saa nauraa eikä pilkatakaan, kiusaamista ei saa sallia ollenkaan. Seuraava laulu kertoo myöskin ystävyydestä, ehkä vähän eri näkökulmasta. Ja tämä on meidän ihan ensimmäinen biisi, mitä me ollaan tehty tämän bändin kanssa. Ja siihen ollaan nyt ihan vastikään tehty vielä toinen säkeistö. Ja tämä on ihan meidän lempibiisejä ja me ollaan kaikki sitä mieltä, että tämä on meidän paras biisi. Ystävyys on kallis ja korvaamaton. Kahvia juon
sieltä soittaa. Ja uni velkojaan poistaa. Ystävät on tärkeitä joka päivä. Ystävyys voi säilyä sydämessä. Me tehdään kivoja juttuja, käydään yhdessä uimassa ja laulellaankin yhdessä. Tässä välissä mä voinkin esitellä meidän bändiläiset, eli täällä laulajana meillä on Anni. Kitarassa Antti. Ukuleleja soittaa Imppu. Ja rummuissa meillä on kaksi miestä, Riku ja Miika. Ja sitten vielä meidän pianisti Samu. Ja seuraava laulu on nimeltään Kateudesta. Ja siinä Kateudesta-biisissä me ollaan vähän mietitty sitä, että mistä kaikista asioista on välillä kavereille kateellinen, vaikka oikeasti ei tarttisi olla. Toisilla on kauniimmat vaatteet, joillakin on kaverilla on parempi puhelin. Itse olen välillä sekaisin. Kiva, että on paljon kavereita. Niiden kanssa voi katsoa elokuvia. Kavereiden kanssa voi soitella. Turha on kaikkea moittia. Soittotaito, raha on toisilla enemmän. Rakkaus tuo helpommin onnea. Joskus tulee myöskin pettymyksiä. Pettymyksistä ei välitetä. Sitten meillä tulee vielä yksi biisi tässä kohtaa, ja sen nimi on Roskat pois. Ja se on sellainen, missä me ensin lähdettiin miettimään tuota ekologista näkökulmaa ja vähän luonnonsuojelua. Mutta sitten me vähän lähdettiin rönsyämään, ja sitten tuli toinen säkeistö, jossa ruvettiin miettimään, että millaista on juhannuksena. Ja sitten kolmanteen säkeistöön me mietittiinkin vähän, että minkälaista sitten jouluna. Ja kyllä näissä kaikissa vähän se semmoinen kestävän kehityksen meininki on näissä muissakin säkeistöissä, mutta niihin tuli vähän eri näkökulma. Roskat pannaan roskikseen, omenat biojätteeseen, mukit kartonkikeräykseen, pullot pullon palautukseen, lehdet paperin keräykseen ja tumpit polttaa kelpoiseen. Kokossa puita poltetaan, katellaan meren maisemaa. Savun tuoksua nautitaan ja ihmisten kanssa jutellaan. Kesämökillä oleskellaan ja meressäkin uiskennellaan.
paperin kädetkin polttaa kelpoisen kuulupi. Kinkun rasvat kompostoriin, kynttilän pätkät suksen pohtiin. Rakettiroskat kerätään pois, että hyvä olla voi. Kyllä oli ihana kuunnella Tärskyläisten ja Tärskybändin musiikkia ja sanoja. Niissä oli meille jokaiselle vähän mietittävää. Ja nyt seuraavaksi kansanedustaja Aki Lindénin juhlapuhe 60-vuotiaalle Turun seudun kehitysvammaiselle. Ole hyvä. Hyvä juhla, yleisö. Olen tosiaankin Aki Lindén ja toimin kansanedustajana siellä Helsingissä eduskuntatalossa ja kuulun sosiaali- ja terveysvaliokuntaan. Ja se on sellainen eduskunnan osa, jossa käsitellään juuri terveydenhuollon, sosiaalipalvelujen, vammaisten, myös kehitysvammaisten kannalta erittäin tärkeätä lainsäädäntöä. Haluan tässä heti aluksi välittää mitä lämpimimmät ja parhaimmat onnittelut yhdistyksen 60-vuotisjuhlan kunniaksi. Yhdistys on vähän nuorempi kuin minä, mutta mukava nähdä teitä ja kovin valoisa hyvä tunnelma. Ja äsken oli kyllä Tärskybändillä rytmit kohdallaan, täytyy sanoa. Kiitos teille tästä esityksestä. No, muutama vakava asia tietysti, niin kuin juhlapuheessa pitää aina olla, ja aloitan vähän kauempaa. Varmasti kaikki ovat joskus kuulleet, että Amerikassa asti USA:ssa ehkä maailman tunnetuin politiikassa mukana oleva suku Kennedyt vaikutti. Heistä veljessarjan nuorin Edward eli Ted Kennedy oli 40 vuotta heidän laillaan kansanedustaja eli senaattori omalta alueeltaan, ja hän kirjoitti elämänkertakirjan. Sen englantilainen nimi oli True Compass, voidaan sanoa suomeksi totuuden kompassi, totuuden suunnannäyttäjä. Siinä hän käsittelee terveydenhuoltoasioita, kun heidän omassa perheessään yksi heidän lapsista sairastui syöpään. No, tietenkin se oli perheelle suuri järkytys, ja vanhemmat olivat paljon mukana hoitojen aikana siellä sairaalassa. Mutta siellä hän sitten, varakas henkilö, tutustui perheisiin, joiden tilanne ei ollut taloudellisesti yhtä hyvää kuin heillä itsellä oli. Ja kun heidän terveydenhuoltojärjestelmä siellä Amerikassa on erilainen, niin siellä oli perheitä, jotka joutuivat sellaiseen tilanteeseen, että he joutuivat harkitsemaan, että myyvätkö he suurilla säästöillä ja ankaralla työllä hankkimansa omakotitalon voidakseen rahoittaa heidän lapsensa syöpähoidon. No, tämän kerron vain sen takia, että me täällä Suomessa, Pohjoismaissa yleensäkin, pyrimme järjestämään nämä asiat toisin. Me keräämme veroja kaikilta ja järjestämme yhdenvertaisesti näitä palveluja niin, että se ei ole lompakon paksuudesta kiinni, jos ihminen sairastuu vakavasti tai jos perheeseen syntyy henkilö, joka tarvitsee läpi elämän tukea ja apua. Tätä kutsutaan yhdenvertaisuudeksi, hienommin sanottuna universaalisuudeksi. Meillä on tietysti ihmisiä yhteiskunnassa, jotka tarvitsevat monenlaista erilaista tukea elämänsä varrella ja apua. Puhumme silloin myös erityispalveluista, koska tietyissä asioissa niitä tarvitaan erityisen paljon ja niitä tarvitaan läpi elämän. Nyt me Suomessa olemme tekemässä suurta uudistusta näihin meidän palveluihimme. Sen nimi on sote-uudistus eli sosiaali- ja terveydenhuollon uudistus. Se astuu voimaan runsaan vuoden kuluttua, ensimmäisenä päivänä tammikuuta 2023. On erittäin tärkeää, että kun tämä uusi järjestelmä lähtee liikkeelle, se nimittäin on sellainen, että siinä yhdistyy sairaalapalvelut, siinä yhdistyy terveyskeskuspalvelut, vammaispalvelut, monet yhteiskunnan palvelut. On erittäin tärkeää,
että erityispalvelut, ja erityisesti tietysti tässä tilaisuudessa haluan korostaa, kehitysvammaisten erityispalveluita saavat voimakkaan osuuden tässä uudessa palvelujärjestelmässä. Me nimittäin tiedämme, että ihminen pakkaa olemaan vähän sellainen, että kun kuka tahansa terve ihminen äkkiä sairastuu, niin silloin se oma apu hänelle juuri siinä tilanteessa korostuu ja on kaikkein tärkein. Ja silloin tahtoo helposti unohtua, että meillä on ihmisiä, jotka tarvitsevat läpi elämän apua, tukea, kasvatusta, kehittämistä, monenlaista apua. Sen takia meidän täytyy tässä uudessa järjestelmässä varmistaa hallinnollisesti niin, että siellä on sellaisia henkilöitä, sellaisia päättäjiä, sellaiset päättämisen rakenteet, että nämä kehitysvammaisten asiat tulevat erityisellä tavalla huomioiduksi, ja sen takia käytin juuri tätä sanaa, erityiset palvelut. Kyse ei koskaan meidän järjestelmästä ole siitä, että ihmiset saisivat olla almujen varassa, vaan me tarvitsemme lainsäädännön ja me tarvitsemme tätä verorahoitusta, niin kuin heti alussa sanoin. Vain sillä tavalla me voimme pysyvästi näitä asioita järjestää. Tämä uusi järjestelmä, tämä sote, se tulee saamaan rahat siihen toimintaan, mitä se tekee tarveperusteisesti. Se tarkoittaa, että yhteiskunnassa on sovittu, että on tiettyjä mittareita, joilla me mittaamme eri alueilla, eri puolilla Suomea asuvien ihmisten tarpeita, ja sitten siltä pohjalta se rahoitus määrittyy. Katsoin juuri ennen tänne tuloa, millä tavalla siellä esimerkiksi kehitysvammaisten tarveperusteisuus tulee huomioiduksi. En ryhdy nyt yksityiskohtia selittämään, mutta siellä on 138 eri mittaria, jolla perusteella tätä rahoitusta, eli niitä voimavaroja sitten näille uusille hyvinvointialueille annetaan. Ja siellä on kymmenkunta mittaria, jotka liittyvät erityisesti vammaisuuteen, ja puolet niistä voidaan sanoa viitisen kappaletta kehitysvammaisuuteen. Ne on huomioitu siellä, mutta se ei tietenkään riitä, koska me tarvitsemme myös sinne hallintoon erillisiä elimiä, erillisiä vastuualueita, joissa nämä asiat tulevat sitten riittävästi huomioiduksi. Tällä hetkellä ehkä kiperimpiä kysymyksiä on, mistä saada riittävästi henkilöstöä näihin palveluihin. Erityispalveluiden tarve on jatkuva, ja meillä on tällä hetkellä vähän yllättäen yhteiskunnassa tullut henkilöstöpulaa. Ja meidän täytyy nyt tehdä kaikki mahdolliset asiat, on kysymys sitten siitä työn sisällöstä, työssä jaksamisesta, palkoista, koulutusjärjestelmästä, jotta meillä olisi riittävästi henkilöitä töissä näissä vaativissa tehtävissä. Tämä on tämän koronan aikana hiipinyt ja yhtäkkiä voidaan sanoa jopa räjähtämällä tullut meidän esiin tämä henkilöstöpula. Se ei ole ihan joka asiassa ja joka puolella Suomea, mutta se näyttää pahenevan kaiken aikaa. Haluaisin vielä todeta, että järjestöjen asema on erittäin tärkeä. Järjestöthän on usein muodostettu juuri sen takia, että meillä on ollut asioita, joiden suhteen ihmiset haluavat saada korjausta ja järjestää ihmisten asioita paremmiksi. Ja järjestöjen asema tässä sote-uudistuksessa täytyy järjestää niin, että ne voivat saada rahoitusta yhteiskunnalta. Niillä tulee olla virallinen asema tässä organisaatiossa, koska ne ovat usein kaikkein lähimpänä kuitenkin sitten palveluiden tarvitsijoita. Tässä muutamia ajankohtaisia ja vakavia asioita. Mietin kotona ennen tänne lähtöä, että millä tavalla lopettaisin tämän puheenvuoron, ja päätin sitten, että ei niin vakava asia olekaan, etteikö siinä saa olla vähän huumoria mukana. Ja mulla on muutama mielirunoilija. Yksi heistä on Lauri Viita, edesmennyt tunnettu tamperelainen runoilija. Ja nyt kun joulukin lähestyy, niin otin tähän kaksi Lauri Viidan runoa. Tämän toisen olisin osannut ulkoakin kyllä, mutta otin kuitenkin nyt teksti tähän tueksi. Ja tämä liittyy jouluun, ja sitten vielä tämän jälkeen toinen lyhyt runo. Akka kylän laskit kantoi, joka murun läävään antoi. Sika lihoi, akka laihtui, joulun alla vuoro vaihtui. No, toinen Lauri Viidan runo, joka liittyy, sanotaan nyt sitten vaikkapa tähän
johtamiseen täällä yhteiskunnassa. Lauri Viita kirjoitti, sen joukon johtajaksi nimittäisin, ken pitkäkaulaisin on, pienipäisin ja takapuoleltansa täyteläisin. Kas, kun jää painopiste matalalle, voi nousta kukonnuppi korkealle ja loistaa tunkiolta maailmalle. Onnittelut vielä kerran yhdistykselle. Nyt kun ajattelen tätä runoa ja ajattelen itseäni huiskean pitkään ja vähän pyöreätä olemusta, niin kiitos Aki. Kohde tuli juuri minun. Mutta ajattelin myöskin, että kun olemme taas saaneet lainata sinua sieltä kotoa, siellä ehkä joku joskus sinua odottaa, niin voit nyt viedä nämä kukat hänelle kiitokseksi siitä, että saimme lainata sinua. Voi kiitos. Mulle tulee tänään 3 lastenlasta myös meille sinne puolison ja minun luokseni, mutta puoliso kyllä todella ilastuu näistä. Kiitos oikein paljon. Kiitoksia. Ja nyt ohjelmassa on ruokailua ja yhdessäoloa ja keskustelua ihan vapaasti. Nauttikaa seurasta. Nauttikaa yhdessäolosta. Jatkamme ruokailun jälkeen erittäin arvokkailla ohjelmilla lisää. Eli meidän yhdistyksen 60-vuotishistoriikki. Siis miettikää oikeasti, me ollaan oltu 60 vuotta olemassa ja nyt meidän toiminta on kerätty yksiin kansiin. Ja siitä tulee iso kiitos ilman muuta Maisa Saloniemelle ja Leila Kattelukselle. Mutta nyt antaisin puheenvuoron Maisa Saloniemelle. Ole hyvä, Maisa. Kiitoksia tästä, että saan tulla esittelemään tätä kirjaa. Ja toivotan omasta puolestani teidät kaikki sydämellisesti tervetulleeksi tähän juhlaan ja juhlistamaan sekä 60-vuotiaista yhdistys vähän tätä historiikkiakin siinä sivussa. Mikä ei ole ihan tavallinen juttu, kun nykyään tietysti kaikki historiat kerätään someen ja niin päin pois, sen on sieltä helppo nähdä. Mutta on tämmöinen kirjakin sitten vähän jälkipolville jäävä muisto. Ja mielenkiintoista on, että kun mäkin olin hallituksessa tuossa muutama vuosi sitten, niin kukaan ei tiennyt, että koska yhdistys on perustettu. Kuinka vanha tämä on? Ja sitten ruvettiin miettimään, mutta eräänä päivänä tämä talo on aika tärkeä tässä historiikin synnyssä, koska silloinen TSVA, eli Turun vammaisten asuntosäätiöltä soitettiin ja sanottiin, että täällä on erässä asuntolassa yksi kokonainen kellarikomero täynnä mappeja ja tavaroita, jotka kuuluu Turun seudun kehitysvammaisten tukiyhdistykselle. No yllätys, me tietysti haettiin ne ja silloin meillä oli jo Tärsky tuolla läntisellä pitkällä kadulla ja vietiin nämä kaikki valtava määrä mappeja. Ja sitten meillä löytyi onneksi yhdistyksessä tämmöinen ihana henkilö, Leila Kattelus, joka on sukututkija ja arkistojen penkoja ja hän vapaaehtoisesti lupautui tutkimaan näitä mappeja. Ja siitä sitten lähti vuosien työ, joka on tässä nyt päätöksessään. Ja siinä alkuvaiheessa jo aika pian saatiin selville, että nämä oli arvokkaita mappeja, koska täällä löytyi ihan jälkipolville tarkoitettu kirjoitus, jonka oli kirjoittanut Turun seudun kehitysvammaisten tukiyhdistyksen perustaja. Ja hänen nimensä on, yllätys, Turun lastensuojelujohtaja Jaakko Minkkinen. Ja miten nyt lastensuojelu liittyy kehitysvammaisuuteen, niin se perustuu tämän ajan asioihin. Vuonna 1958 oli Suomeen saatu vajaamielislaki. Ja tämähän kuvaa nyt sitten, tämä nimikin jo jotain, aika hurjalta tuntuu tänä päivänä. Mutta se oli hyvin edistyksellinen laki, eli ensimmäisen kerran saatiin nämä vammaiset, kehitysvammaiset lain piiriin.
lastensuojelulaki, eli tälle johtaja Jaakko Minkkiselle kuului nyt sitten myöskin kehitysvammaisten asiat. Ja siksi hän perehtyi tietysti jo ihan vuoden kuluttua valinnastaan Turkuun, niin hän oli perustamassa yhdistystä. Hän huomasi, että todellakin, niin kun tässä on tämä peräkammareista esiintymislavoille tämä otsake, niin että sieltä peräkammareista niitä kehitysvammaisia löytyi hyvin huonoissa olosuhteissa ja usein piiloteltiin muilta ihmisiltä. Ja perheet oli tosi ongelmissa, koska heillä ei ollut mitään kauniisti nykyaikana sanottaisiin vertaistukea. Mutta ei ollut ketään perhettä, joka ne tietäisi, että olisi samassa tilanteessa. Ja tilanne oli tosi hankala sekä perheille että näille kehitysvammaisille. He asuivat kaikki, lähes kaikki kotona, olipa ikä mikä vaan. Kouluun ei ollut asiaa suurimmalla osalla. Et tilanne oli aika paljon erilainen kuin tänä päivänä. 60 vuotta on pitkä aika. Ja nämä kaikki on tosiaan tuon Leilan valtavan arkistotyön jälkeen niin saatu tämmöisiä hienoja asioita esille ja paljon muutakin tämmöistä, joka on sitten meidän omista arkistoista kadonnut, niin esimerkiksi Tukiviesti-lehdissä tuolta Tampereella niin löytyi sitten lisätietoja. Nyt me eletään semmoista päivää, että 20.11.1960, aika tarkkaan vuosi sitten, tapahtui semmoinen, että Turun lastensuojelun tiloihin kerääntyi perustava kokous, joka halusi perustaa Turun seudun vajaamielisten yhdistyksen, tukiyhdistyksen. Muista, oliko se tuki jo siinä vaiheessa, mutta ei. Joka tapauksessa tämmöinen yhdistys saatiin aikaiseksi ja sitten aika nopeasti rekisteröitiin. Jo tammikuussa 1961 oli rekisteröity yhdistys ja sitten täällä on Tukiliiton edustajakin paikalla. Tukiliitto perustettiin niin, että mukana oli Helsinki ja Turku ja taisi olla Tamperekin. Mutta kuitenkin niin Turku oli mukana perustamassa sitten samana keväänä kuin itse oltiin saatu tämä yhdistys pystyyn, niin perustettiin Tukiliitto saman tien. Ja siksi tämä vuosipäivä on vähän sama juttu molemmilla meillä. Ja varmaan jokainen ymmärtää, että miksi näitä juhlia on siirretty. Ne piti olla vuosi sitten tähän aikaan. Saatiin 60 oikeasti täyteen siihen perustavaan kokoukseen nähden, mutta tämä korona on nyt estänyt myöskin vähän tätä historiikin tekemistä vaikeuttanut, koska se taustaryhmä, joka koottiin tätä varten, niin ei oikeastaan päässyt kokoontumaan, kun on nyt on tätä korona-aikaa vietetty. Mutta joka tapauksessa tämä yhdistys perustettiin todelliseen tarpeeseen, koska ensimmäisen vuosikymmenen aikana oli jo liittynyt 273 henkilöä yhdistyksen jäseniksi. Uskomaton määrä. Turun seudulla ja kun ajattelee, että tänä päivänä yhdistyksessä on väkeä 460, että aika iso määrä oli heti ensimmäisellä vuosikymmenellä saatiin mukaan. Ja jokainen varmaan vähänkin täällä pitempään elänyt ehkä muistaa semmoisen henkilön, joka on myöskin erityisen tärkeä yhdistykselle, sisar Elli Jokinen. Ja hän on päässyt tähän kanteenkin ja yllättäen Elli tanssii siinä. Ja hän oli siinä mielessä tärkeä henkilö, että hän oli Turun, koko Suomen ensimmäinen tämmöinen kehitysvammaisten diakoni. Tai diakonissa, sanottiin silloin. Ja meillä oli onni, että hän muutti Turkuun 1964. Ja otti aika lailla hallintaansa tämän yhdistyksen, toimi toiminnanjohtajanakin useita vuosia. Ja varmaan ainakin tämän historiikin
kirjoituksen aikana, niin tuli semmoinen olo, että kyllä Elli sai paljon hyvää aikaiseksi tässä yhdistyksessä. Ja se semmoinen asenne, mikä hänellä oli, niin hän antoi kehitysvammaisille sinne puheenvuorot, niin kuin meillä Tärskyssä nykyään tapahtuu. Ja hän oli hyvin paljon opiskellut, paljon maailmaa nähnyt ja erittäin, erittäin tärkeä henkilö. Ja meillä on tämä historiikki koostuu sillä tavalla, että alussa on ihan yleisesti kerrottu, mikä tilanne on Suomessa niin, ja yleensä Turussa ollut. Yleensä Suomessa ja Turussa molemmissa ollut kaiken kaikkiaan kehitysvammaisten 60 vuoden aikana, miten on mennyt tämä asuminen ja koulutus ja nämä noin yleisesti ottaen. Ja vasta sitten kerrotaan tästä yhdistyksestä tarkemmin. Ja suurin osa tästä kirjasta kertoo nimenomaan näistä alkuvuosista, jotka on useimmille meille kuitenkin vähän tuntemattomia. Ja sitten vuosikymmenittäin on sitten aina vähän uusia juttuja ja kerrottu sen vuosikymmenen asioista. Ja sitten tämä koko tämä 2000-luku on samassa putkessa, koska tämä tuntuu olemaan vaikea erottaa, mikä on 10-luvulla ja mikä on milloin tapahtunut. Mutta pitkä aika se 20 vuottakin on. Ja siitä on sitten jo kuviakin runsaasti. Mutta erityisesti haluaisin tässä vaiheessa jo kiittää Tarja Muurista, jonka avulla pelastui tämän kirjan kuvitus näiltä vanhoilta ajoilta. Eli sain käyttööni tuon Diakoniakeskuksen kuvia runsaasti. Ja ne liittyi todella, todella tiukasti yhteen meidän yhdistyksen kanssa, koska seurakunta Elli Jokinen -yhdistys oli käytännössä hyvin pitkälle sama asia. Ja esimerkiksi tämän vielä. Täällä on tämä Veijo Lindholm, on meidän hallituksen jäsen, ja hän omistaa tämmöisen hienon nukkepien levy. Onko joku kuullut joskus? Eli mä en tiedä, tämä sinne kauas ei varmaan näe, mutta tämä on kuitenkin semmoinen levy, joka on äänitetty 1970. Ja kuka on tässä esiintyjä? Turun kehitysvammaisten nuorten orkesteri. Naakat nimeltään, Turun Naakat. Ja tämä on siinä mielessä mielenkiintoinen levy, että kun yhdistys on perustettu 10 vuotta sitten, niin sitten mentiin jo esiintymislavalle. Finlandia-taloon ja Tampereen yliopisto ja ties minne. Eli aika nopeasti päästiin peräkammareista esiintymislavoille. Ja tämä Naakat, täällä on semmoisia nimiä kuin Pekka Jämsä, Ilkka Lindroos ja Eero Jokela olivat hyvin myöskin merkityksellisiä tässä kehitysvammatyössä. Ja olivat leireillä ja muualla paljon mukana ja sitten tässä orkesterissa. Että mä vaan kuuntelin nyt näitä tärskyläisiä, että perinteitä jatkatte. Näin se menee. Ja musiikkihan on meille ollut aina koko yhdistyksessä koko ajan tosi tärkeä juttu. Muun muassa tämä juttu, missä Elli tässä tanssii tässä kannessa, niin on semmoiselta kuvattu kuin klubilta. 1968 perustettiin klubi. Ja kuka sitä ehdotti? Eräs kehitysvammainen, jonka nimi oli muistaakseni Vesa. Ja Vesa, soitetaanpa vähän musiikkia. Niinpä ruvettiin soittaa ja pidettiin klubi-iltoja. Nimi oli Nuorisoklubi silloin. Ja tänä päivänä, missä se Merja siellä on, Ketolan Merja vetää Ilon ja Energian klubia. Eli klubi jatkuu kautta vuosia. Eli jotain perinteitä on tässä säilytetty ja musiikki ja tanssi on mukana kulkenut tärkeänä koko ajan. Ja sitten tämä kannen alimmainen kuva onkin niin muutama vuosi sitten tukiviestiin tehtiin juttua meidän klubista, niin tässä on kuva siitä nykypäivän klubijutuista. Okei. Ja mä olen tosi onnellinen, että täällä näkyy näitä henkilöitä, joita olen päässyt haastattelemaan ja joiden juttujakin täältä löytyy tästä kirjasta. Eli ilman näitä konkareita niin olisi tosi vaikea ollut
mäkin olen vähän aikaa, vasta 10 vuotta ollut mukana, niin ilman teitä ei olisi tullut mitään. Ja tosi paljon kiitoksia myöskin avusta teille. Ja Leila on myöskin haastatellut jo. Joo. Ja sitten myöskin yksi mielenkiintoinen asia on. Täältä puuttuu nyt se henkilö, jolle mun piti vähän antaa kiitoksia, mutta hän ei nyt saapunut paikalle. Joka tapauksessa kerron tämän jutun, koska minusta tämä on mielenkiintoista. 61 saatiin tänne virallisesti perustettua yhdistys. 63 Turun soitannollinen kerho. Tiedättekö mitä teki? Soittajat lähtivät pihoille soittelemaan. Ja sitten ikkunasta heitettiin rahaa kuin soittajille. Ja mihin lahjoitettiin rahat? Turun seudun kehitysvammaisten tukiyhdistykselle, tosi silloin vähän eri nimellä, mutta kuitenkin. Ja yllätys, mikä minä en mennyt uskoa, moneen kertaan piti muuttaa markat euroiksi, 7700 euroa oli tulos. Aika paljon. Joo, mutta tämäkin olisi ilman sitten taas Timo Rautalaa ja Turun soitannollisen kerhon historiaa niin jäänyt tietämättä. Mutta joka tapauksessa tämä soitannollinen kerho edelleen yhteistyössä ja näin päin pois, että tavallaan historia toistaa itseään. Timon piti täällä olla, mutta ei ole nyt. Tätä pihasoittoa on jatkettu sitten tänne, joka on Turun soitannollisen kerhon toiminta, niin se oli vuonna 18 sitten todettiin, että ei enää ihmisillä ole rahaa mukana, niin kolikot loppuja. Niin sitten lopetettiin myöskin tämä meidän yhdistyksen kohdalta tämä juttu. Ja vielä vähän haluaisin kertoa teille sellaisesta asiasta, joka monille, jopa minullekin ja ainakin Veijolle on tuttu paikka, on toi Mertiöranta. Onko tuttu? Ja monia leirejä ja retkiä siellä järjestettiin se oli aika jännä juttu, että niin tukiviestiin pääsi taas Turun seudun kehitysvammaisten tuki ry:n väki, koska viimeiset henkilöt, jotka Mertiörannassa olivat, nimenomaan meidän yhdistyksen väkeä ja päästiin oikein haastatteluihin. Ja sitten tässä kirjassa on myöskin semmoisia kuin ihan esitteitä vuosien varrella. Juhlien ohjelmaa ynnä muuta kaikkea tämmöistä, joka toivottavasti kiinnostaa teitä. Ja tässä vaiheessa vielä ennen kuin päästään, niin päästän teidät seuraavaan ohjelmaan, niin haluaisin kertoa nykypäivän 2021 yhdistyksestä hiukan. Ja meillähän on täällä nyt paikalla semmoisia tällä hetkellä tärkeitä henkilöitä yhdistykselle. Jo vuonna 2016 saatiin tämmöinen kuin Tärsky-niminen kohtaamispaikka Turkuun, ja siitä lähtien se on meidän yhdistyksen tärkein toiminta ja näkyvin ja sillä tavalla mukavin toiminta. Ja sen verran tuolta lunttasin, että noin 100 henkilöä viikossa käy Tärskyssä tällä hetkellä. Ja ei muuta kuin sitten terve menoa Tärskyyn tutustumaan, ketkä ei ole vielä käynyt. Ja nyt kiitän mielenkiinnosta ja toivotan teille lukuintoa. Joillekin mä oon jo innokkaasti näitä jakanut, mutta niitä on täällä edelleen saatavilla ja kaikille en ole vielä ehtinyt antaa, joille tämä kuuluu näille naapuriyhdistyksille sun muille, että kiitoksia. Kiitoksia Maisa ja haluaisin myöskin Leila Katteluksen tänne eteen. Kyllä. Otetaan nyt yhdistyksellä kiittää teitä molempia aivan uskomattomasta saavutuksesta. Se on Maisalle.
Ne on erilaisia. Kiitos oikein. Elikkä yhdistys on halunnut kunnioittaa ja palkita pitkäaikaisesta työstä kehitysvammaisten hyväksi täällä Turun seudulla. Ja olemme anoneet Tukiliitolta ansiomerkkejä ja olemme myöskin niitä sitten Tukiliitolta saaneet. Ja kohta mä pyydän henkilöitä tänne eteen, niin voimme jakaa heille kunniamerkki. Eli Raija Anttila. Raija Anttilalle on tänään myönnetty Kehitysvammaisten Tukiliiton pronssinen kunniamerkki numero 910 ansiokkaasta työstä kehitysvammaisten ja kehitysvammaisten tukijärjestön hyväksi. 19.11.2021 Kehitysvammaisten Tukiliitto Petri Liukkonen puheenjohtaja ja Risto Puurman. Kiitoksia, Raija. Ja Diana Lempinen. Ole hyvä. Eikä teillä. Ole hyvä, Diana. Veijo Lindholm. No niin. Hyvä. Maisa Saloniemi. Ja vielä yksi, joka ei ole tänään päässyt paikalle, eli Ulla Pärssinen saa myöskin omansa. Ja sitten vielä annetaan kukat ja sen jälkeen voi ottaa heistä hyvän kuvan, koska he ovat tehneet todella merkityksellistä työtä ja pitkän aikaa. Ulla Pärssisestä mä voin sen verran kertoa, hän on monellekin tuttu. Hän oli pitkään meidän sihteeri, rahastonhoitaja, veti monia klubeja ja kerhoja. Sitten hän perusti Auraan sisukorin ja rikastui siinä tietystikin, se on selvä. Muuten niitä ei perustetakaan. Ja nyt hän on sitten Tenerin palta alfat ja pelaa kolmas. Mä toimitan tää perin. Joo. Ole hyvä. Kiitos, kiitos. Ole hyvä. Ole hyvä. Ole. Kiitoksia vielä kerran. Hyvät aplodit heille. Seuraava laulu on sellainen, missä me haluttiin kertoa siitä, että mitä meidän arkipäiviin kuuluu. Ja nyt oikein tarkasti, kun kuuntelette, niin saatatte sieltä erottaa vähän meidän kaikkien bändiläisten erilaisia harrastuksia. Joka toinen maanantai on bändireenipäivä, eikä haihdu huolen häivä. Tärskybändi paras on, ja meno siellä on verraton. Tiistain onkin kotipäivä, uimassakin voisi käydä, tennistäkin pelaillaan, ja joskus myöskin ulkoillaan. Keskiviikkona lenkkeilyä, sählyä ja keramiikka, tärskybändin keikatkin. Joskus keskiviikkoisin, torstaina töissä käydään, illalla kokkailla ja herkutellaan, kotona usein soitellaan ja suihkussa myös lauletaan. Perjantaina telkkaria katsellaan ja viikonloppua odotellaan. Laulellaan ja viikon lopusta nautitaan. Seuraavaksi tulee ihan rehellinen rakkauslaulu.
Ja siinäkin me vähän haluttiin miettiä sitä, että mitä tapahtuu kesällä ja mitä tapahtuu sitten syksyllä. Ja sitten siinä on ihan niin kuin sellaista rehellistä rakkautta. Kaverit soittaa laulua rakkaudesta. Kahden ihmisen. Kuka loistaa niityllä ja linnut tekee pesää. Makkaraa kun grillataan, rakkaan kanssa tanssitaan. Kaverit soittaa laulua rakkaudesta kahden ihmisen. Linnut lentää etelään ja lehdet putoo pois. Omenoita kun nautitaan, terveinä myös pysytään. Kiitos. En tiedä, onko teille tuttu tällainen soitin, mikä Impulla on nyt kädessä. Sen nimi on ukkosrumpu. Ja sitten taas Annilla on sadekeppi. Ja meillä on tällainen biisi, jonka nimi on Kaamos. Ja se sopii hyvin nyt tähän, kun katsoo, että hei, kello on 4 ja siellä on jo ihan pimeetä. Ja no, melkein 5 sentään. Joo. Mutta tässä Kaamoslaulussa niin ei lauleta mitään, vaan me haluttiin tehdä sellaista kaamosmaista, vähän ehkä ahdistavaa tunnelmaa, niin saatte nyt hetkeksi nautiskella sellaisesta. Sitten vielä viimeiseksi. Meillä on laulu, joka on vähän myöhässä, mutta ei paljon, mutta nyt saatte sen ensi vuoteen jo käyttöönne. Eli isänpäivälaulu. Me tehtiin sellainen tuossa juuri ennen isänpäivää ja nyt saatte kuulla meidän ajatuksia isistä. Tämä on nyt sellainen laulu, mihin bändi erityisesti pyysi, että mä soittaisin soolon sinne loppuun, niin mä nyt soitan sen takia. Joo, ovat rakkaita, liputuspäivää marraskuussa. Räntää tai lunta satelee, huolehtivat lapsistaan. Tekee hyvää ruokaa, pelaa pelejä yhdessä. Tykkää penkki urheilla, saunoja syö kiuasmakkaraa. Thank you.
Kiitos. Mutta oli hienoa. Kiitos. Ja nyt, ennen kuin päästän Impun runoilemaan, niin jos joku haluaa käyttää vapaan sanan yhdistyksen juhlassa, niin se on mahdollista. Terve vaan. Minä olen Petri Liukkonen, Tukiliiton puheenjohtaja, ja haluan sanoa muutaman sanan juhlivalle yhdistykselle. Teidän yhdistys on ollut jo 60 vuotta sitten edistyksellinen, eteenpäin katsova, yhteisöllinen ja yhteen henkeen puhaltava. Se oikeastaan näkyy hirveän hyvin siinä, että te olette aika pian oman yhdistyksenne perustamisen jälkeen nähneet isomman kuvan tässä kehitysvammaisuuden kentässä ja olette halunneet olla muutaman muun yhdistyksen kanssa perustamassa valtakunnallista tukiliittoa. Tätä Tärskyn musisointia on ollut hieno seurata ja kuunnella sitä sanotusta ja niitä teemoja, joista laulut kertoivat. Musiikki on aina hyvin niin kuin, voisiko sanoa, että puhuttelevaa ja iloa elämään tuottavaa niin kuin, asiaa. Ja se on täällä Turussakin ollut kuulemani mukaan hyvin pitkään jo mukana tässä yhdistystoiminnassa ja elää hyvin vahvasti tälläkin hetkellä sitten. Ja siitä vaan kiitän omasta puolestani ja Tukiliiton puolesta myös tärskyläisiä, että olette tullut tänään tänne esiintymään ja ilahduttaneet meitä omalla niin kuin musiikillanne. Se, että yhdistys elää, hengittää, menee eteenpäin, saa ihmisiä osallistumaan niinkin ison määrän, mitä täällä Turussa on ollut aikoinaan ja mitä on tälläkin hetkellä jäseniä, kertoo siitä, että on yhteisöllisyyttä, on sellaista niin kuin liimaa siinä toiminnassa, joka sitten tietyllä tavalla vetää ihmisiä puoleensa. Se on älyttömän hienoa niin kuin kuulla ja myös aiemmissa keskustelussa niin käydä läpi sitä, että näin on tapahtunut täällä Turussa. Ja toisaalta myös se henki tälläkin hetkellä sitä, että te olette selkeästi menossa eteenpäin. 2016 olette ottanut selkeästi isoja askeleita siihen suuntaan, joka ikään kuin paaluttaa teidän yhdistyksen tulevaisuutta ja antaa sellaisia eväitä siihen, että te jatkatte oikeaan suuntaan sieltä peräkamareista näille parketeille, joissa sitten tosiaan niin kuin esiinnytään nyt ja tulevaisuudessa myöskin. Mä toivotan teille oikein hyvää valoisaa yhteisöllistä tulevaisuutta ja me ollaan tosiaan niin kuin Tukiliiton puolesta tehty paljon töitä vuosikymmentenkin saatossa siihen suuntaan, että yhdistykset voivat päästä niistä Tukiliiton palveluista nauttimaan ja hyödyntämään niitä. Ja aina tämmöisessä isossa murroskohdissa, niin kuin mitä tälläkin hetkellä eletään tähän sote-uudistukseen liittyen, niin me tehdään Tukiliitossa kovasti töitä sen eteen jatkuvasti, niin kuin tällä hetkellä syksyllä ja ensi keväänä ja ensi syksynäkin, jotta me pystytään palvelemaan yhdistyksiä paremmin tähän uuteen aikakauteen siirryttäessä. Tukiliitto on uuden edessä, yhdistykset on uuden edessä, sitten nämä muodostuvat hyvinvointialueet on uuden edessä. Niissäkään ei ole asiat niin kuin millään tavalla niin kuin täysin selvää. Ne muotoutuu ja sen takia meidän pitää niin kuin elää hetkessä, seurata mediaa, käydä vuoropuhelua näiden ihmisten kanssa, jotka ovat siellä rajapinnassa lähemmin kiinni, jotta me tiedetään, mitä meidän pitää tehdä. Ja se vaatii sitä yhteisöllisyyttä. Se on äärettömän tärkeää. Niin näillä sanoilla mä toivotan Tukiliiton puolesta oikein hyvää syntymäpäivää teidän yhdistykselle ja kaikille teille täällä oleville, jotka edustatte yhdistystä. Hyvää syntymää. Kiitos, Petri. Muutama sana ihan tulee mieleeni, kun ollaan täällä ja tässä paikassa. Ja mä oon ylpeä meidän yhdistyksestä, totta toki Tärskystä, sen toiminnasta. Meillä on kaiketikin 4 palkallistyöntekijää, omat tilat ja niin edelleen, eli me ollaan hyvässä vauhdissa joka tavalla. Mutta täällä on muutama semmoinen ihminen, Ritva Pilpola muun muassa, joku muukin kuin 2003 syksyllä,
jos oikein muistan, niin oltiin tässä samassa tilassa. Jäsenet oli saaneet kutsun ylimääräiseen kokoukseen, jossa oli yksi aihe, Turun seudun kehitysvammaisten tuki ry:n lopettaminen tai jatkuminen. Täällä jo joku kuiskeli, mä muistan sen. Täällä oli toista sataa henkeä, eli lähes puolet, mitä silloin oli jäseniä. Ehkä oli, joo, en muista lukuja tarkkaan se siitä, mutta kuitenkin aihe oli hyvin synkkä. Ja niin sitten kun täällä istuttiin se yhden pykälän asia, jota käsiteltiin pitkään, ja mä olin silloin puheenjohtajana, se oli surullinen hetki, mutta se päättyi sillä tavalla iloisesti. Hallitukseen varmaan 20 nosti kätensä pystyt, mäkin haluan hallitukseen, ja mä haluan hallitukseen. No muutama niistä oli sellainen tähdenlento niin kuin yleensäkin, mutta muun muassa Ritva Pilpola jatkoi sitten, en muista useamman vuoden kuitenkin, vaan jatkoi, että olkoon kuin on, mutta se oli niin kuin semmoinen toisinpäin tilanne, mitä tänään ollaan. Kun tänään juhlitaan 60-vuotista yhdistystä, joka on toimiva, jossa on ollut jäsenmäärät on kasvaneet, hallitus on vaihtunut, muuttunut, se on saanut uutta. Et näin. Tämä on yksi kohokohta mun elämässäni, joita sitten tietysti mä oon ollut 30 vuotta varmaan hallituksessa liian kauan, tietystikin kaikkien mielestä, mutta kun ei uusiakaan löytynyt tilalle. Ja mä en tänään puhu muuta, mä kiitän teitä kaikkia, mä toivotan teille rauhallista leppoisaa joulunalusaikaa. Varmaan juodaan kahvit seuraavaksi. Ajattelin, että minäkin jonkun sanan sanon, eli olen niissä Elli Jokisen, eli sisar Elli Jokisen suurissa saappaissa. Eli olen Tarja Muurinen ja samassa virassa, mitä Elli silloin 60-luvulla. Ja haluan sydämellisesti onnitella yhdistystä. Ja niin kuin historiikista ja historiasta huomaatte ja olette kuullut, niin tämä minun työni ja silloinen Ellin työ ja välissä Lahja Lehtosen työ ja Helvi Lähteenmäen työ, niin on aika tiukasti kietoutunut tähän tukiyhdistyksen toimintaan. Ja siitä me ollaan kaikki oltu tosi iloisia ja onnellisia. Ja olisipa ollutkin todella surullista, jos tukiyhdistys olisi lopettanut silloin 2003, koska minä olen aloittanut tässä tehtävässä 2004. Niin se olisi ollut kyllä suuri häviö mulle, että olen kyllä ollut tosi kiitollinen tästä yhteistyöstä, mitä on tukiyhdistyksen kanssa saanut tehdä ja edelleenkin tuolla Tärskyn tiloissa läntisellä pitkällä kadulla tapaan monia iloisia kasvoja ja ihmisiä ja tehdään yhteistyötä. Et kiitos siitä tärskyläisille ja kiitos tukiyhdistykselle ja toivotaan, että mukavaa yhteistä toimintaa tulevaisuudessakin on paljon. Ja tuo historiikki on kyllä mielenkiintoinen, että aion sen lukea. Ja se, miksi meillä seurakunnassa oli paljon materiaalia tuohon historiikkiinkin ja näitä valokuvia, johtuu siitä, että me ollaan juhlittu 2014 kirkon kehitysvammaistyön, eli täällä Turussa ja Kaarinassa tehtävän seurakuntien kehitysvammaistyön 50-vuotisjuhlia. Ja silloin me etsittiin näitä samoja juttuja, eli sitä historiaa. Ja Elli Jokinen on ollut viisas nainen. Hän oli kirjoittanut, ennen kuin oli eläkkeelle lähtenyt, niin omat muistelmat nimeltään Lämpöisin käsin. Ja siellä kirjassa on muun muassa paljon tätä yhteistä historiaa myös. Se kirja taitaa olla semmoinen, että sitä ei saa enää mistään, että se on vähän semmoisena irtolehtipainoksina, kun sitä on niin paljon luettu. Et mä itse onnistuin saamaan sen antikvariaatista silloin 2014, joku ystävällinen henkilö toi sen mulle, että tämmöinen löytyi antikvariaatista, että sitä ei löydy kyllä enää mistään muualta, mutta onneksi meillä on tämmöinen rikas yhteinen historia, että iloitaan siitä. Kiitos, Tarja. Historiikkia saa ostaa 10 € hintaan. Esimerkiksi tänään sitä on täällä myytävänä, mutta Tärskyssä ja meidän kaikissa tapahtumissa tämän jälkeen on myytävissä sitä 10 € tätä historiikkia, jos joku haluaa semmoisen hankkia itselleen. Nämä on minun omite emi. Mä voin tämän
uusi edvaatisjutun ja voin vielä jouluruno, ei se liian ajasta sitten. Yhdisty 60 vuotta. Yhdistyksellä juhlavuosi, 60 vuotta. Paljon onnea, nyt on aika juhlia. Olemme tehneet retkiä monenmoisia, laivamatkoja, eteläreissuja. Yhdistyksellä ivoja, erhoja. Tärskyssä IVA-ohjelmaa ja ivoja työntekijöitä. IVA, että on paikka, mihin mennä. Ei tarvitse yksinään olla. Ystävät tärkeitä. Yhdessä meitä ei olisi. Paljon onnea vielä. Kaikkia hyvää. Jatketaan samalla tavalla. Hyvää syksyä. Pysytään terveinä. Mä voin joulua. Mä olen tehnyt samana 19.10. Mä laitan aina päivämäärän tuohon noin. Tää tulee siihen seurakuntien joulujuhliin tai sinne jonne. Joulu tulee luoksemme. Valoinen lumi valaisee. Ynttilä loistaa lämpöisesti. Uusi oristetaan ynttilöillä, joulutontuilla. Enkeli liitävät taivaalla. Joululauluja laulamme iloisina. Joulupukkiin voi tulla ovelle äymään, jos ollaan iltisti. Joulu on läheisten juhlaa ja vuoden lämpöisin. Jouluna rauhoitutaan, että jaksaa ensi vuonna taas mennä eteenpäin. Hyvää syksyn ja joulun ajan. Hyvää joulun odotusta. Kiitos, Imppu. Ihana kuulla oman innokkaan tärskybändiläisen yhdistyksen jäsenen, pitkäaikaisen jäseneni, runoja. Kiitos. Ja, no varmaan. Kyllä, niitä pitkäikäisempiä tai pitkäaikaisempia, et pitkäikäinen vielä. Nuori olet vielä ja sielultasi tosi nuori. Ja nyt nautitaan kuppi kahvia ja kakkua. Nautitaan yhdessä olosta ja siitä, että yhdistyksemme on täyttänyt sen 60 vuotta, mutta ei ole eläkeläinen, eikä hiljennä vauhtia, vaan lisää kurveissa. Kiitoksia.